Japani. Maa, joka tuskin kaipaa isommin esittelyä, jos tartuit tähän videoon. Tämä sarja seuraa matkaa Japanin päästä päähän ja sen varrella käsitellään historiaa, kulttuuria, uskontoa, luontoa ja pieniä yksityiskohtia sekä tavataan tosi mielenkiintoisia ihmisiä. Vaikka Japanissa on käynyt kuinka monta kertaa, siitä oppii silti joka kerta jotain uutta. Tän kaiken mä haluan yrittää myös jakaa teille. Tervetuloa matkalle halki Japanin Kushirosta Kagoshimaan. Jos me halutaan vaan Ikedas viettää aikaa, niin ei sit siinä ei ole mitään ongelmaa. Joo. Voidaan tehdä se mun puolesta. Mennään Ikedaan. Pientä säätöä junien kanssa, mutta tultiin nyt tulokseen. Niin on. Pientä säätöä junien kanssa, mutta tultiin nyt siihen tulokseen, että lähdetään sen Urahoron sijasta Ikedaan, joka on vähän pidemmällä. Hengaamaan pariksi tunniksi. Me päästään vähän nopeammalla junalla sinne, niin minimoidaan junassaoloaikaa ja päästään näkemään päivänvalossa ehkä jotain uutta. Tälle päälle ei ole mitään suuria odotuksia, joten ihan mitä tahansa mitä tavan tapahtuukin, mitä kivaa löytyykin, niin se on vaan plussaa. Arigatou gozaimasu. Tunti aikaa odotella. Mennään kahville. Jep.次は一応浦幌市で泊まるんですけど、それから札幌の雪まつりを見に行くんですね。はい。そしてそれからは青森県から秋田県経由に佐渡島にも行くんですけど、何日間？日本何日間？2ヶ月間。はい。長い間のその夢をなんか持ちまして、これからなんかようやくなんか実現できるから。はい。日本であんまりフィンランドの人を見かけないですね。それはそうですね。まあフィンランド人はそうですね。500万人しかいないんですから。日本人はみんな私たちなんか優しく対応してくれて。はいそれは一番なんか。ありがとうございます。いや本当にありがとうございます。はい。気をつけて。はい。良い旅を。はいではバイバイ。ありがとうございます。ありがとうございます。Sitten lähdetään pahtaa eteenpäin. Sumimasen, 5番のはい、ありがとうございます。Kushirosta matka jatkui Ikedan pikkukaupunkiin. Ikeda ei ole millään tavalla turistikohde, mutta me päätettiin tappaa siellä aikaa ennen yöpymistä Urahorossa. Selvisi, että se on kuuluisa viinistään ja sen tärkein nähtävyys on Ikedan viinilinna. Kato miten nätti tää on. Ihanan näköistä. Pienessä hyvin tuulissa Ikedan kaupungissa tai Ikedan kylässä etsimässä raamen ravintolaa, kun me nähtiin Google Mapsista ja toivotaan, että se on auki. 2 tuntia aikaa syödä ja yhdellä tätä kaupunkia. Joka on aika kuollut, mutta tosi söpö. Jotenkin nätti, kun tää on niin hiljainen kaupunki. Mä dikkaan tästä jollain tavalla. Näinkö? Olenko tässä ai? Oli ihan hyvä raamen. Random pikkuputiikki ja random pikkupaikka ja nyt mennään testaamaan varmaan Ikedan ainoa eli viinilinna. Oh no. Niin tässä meidän juna menee sit. Tää on vain yksi raide. Sitten tää on ohitusasema tässä kohtaa. Aika pieni paikka. Tietenkin tää on pieni paikka, mutta silti jotenkin hauska. Mulla on varmaan aika erikoisen näköinen joukko. Musta tuntuu. Jälleen. Ei mitään. Ei varmaan koskaan käy kukaan ulkkari, musta tuntuu. Ei varmaan. Käyköhän viinillä kesällä jo. Mä toivon, että käy. Mä toivon, että se on hyvä paikka. Ois luullut. Aurinko laskee. Siinä on nyt viinilinna.
Tää on ihan oikein viinehtimä. Ei niin, että mä ymmärtäisin tästä juuri mitään, mutta... Nice. No joo, onhan tää ihan hieno. En kyllä niinku ois kuvitellut, että mä otan joku random juna vaan silleen niinku lähimpään stoppiin Urahoroon. Ja sitten on tämmönen viinitila, josta saa näkymät tähän koko maaseutukylään. Ihan kiva pikku paikallinen paikka. Tuli pullo roséviiniä mukaan. Ja nyt alkoi pimenemään heti kun aurinko laskee, että vähän sairaan kylmä. Yhtäkkiä täällä oikeesti täällä jäätyy ilman pitkiä kalsareita, joita mulla ei ole. Mennään äkkiä junaan. Ja sitten pikkusen matkaa takaisinpäin meidän yöpymispaikkaan, joka on vielä Ikedakin pienempi kaupunki, eli Urahoro. Täällä ei saa ottaa. Täällä ei saa ottaa kuvia. Ai, sä pysähtyy ottamaan kuvia, joo. Eli varmaan tässä päällä ei saa pysähtyä. Varmaan on ongelma. Niin. Wow. No siis Japanissa on kaikki junabongareita ja muita tosi paljon. Niin varmaan silleen, että jotkut junabongarit ei tule tähän jumittaa tai jotain. Niitä ei käy mitään tehdä. Niitä kamera tippuu kiskoille tai jotain. Läpän takia tänne tultiin. Joo, no Ainu keli on hassu. Onpa tästä vielä pienempi paikka kuin toi äskeinen. Tää on söpö kuin mikä. Tää on tyyli pari kiloa maksi. Varmaan. Tässä on vähän sama viiva. Ehkä vähän isompi noita loppuun. Nätti nähdä vaihteeksi auringon nousu. Sen verran aikaista, mitään kello on vasta 7. Urahoro on pikkukaupunki. Tästä lähdetään sitten matkalle kohti Sapporoa. Kontrasti on varmaan suuri, koska Sapporo on miljoonakaupunki. Urahorossa on noin 6000 asukasta. Ja sieltä se näyttää. -16 näytti mittari, kun lähdettiin. Onneksi on pitkä matka asemalle. Kiva kuulla silma. Ja haippi on kova. Ikedasta suunnattiin toiselle puolelle Hokkaidon saarta. Usean tunnin matka lumisen maiseman läpi saa miettimään, miten ilmastoltaan monimuotoinen vain hieman Suomea suurempi Japani oikein on. Tokion seudulla alkoi olla jo kevät, mutta sinne oli vielä usean viikon matka. Mä tulin ekan kerran Sapporoon tasan 4 vuotta sitten. Silloinkin oli talvi ja se oli just ennen kuin Jukimatsuri eli lumifestivaali alkoi. Nyt me ollaan 3. helmikuuta Sapporossa jälleen kerran. Ja huomenna alkaa tää kuuluisa lumifestivaali. Sapporo on varmaan mun lempparikaupunki Japanissa Kioton jälkeen. Ja on ihan mahtavaa olla taas täällä. Nyt on ollut pari päivää maaseudulla. Nähnyt luontoa, nähnyt pieniä kaupunkeja, kyliä. Siistiä olla taas miljoonakaupungissa. Sapporo on 2 miljoonalla asukkaallaan Japanin 5. suurin kaupunki. Ainukielellä suurta jokea tarkoittava Sapporo kasvoi kaupungiksi vasta 150 vuotta sitten. Silloin sen rakennuskannan muodostivat lähinnä eurooppalaistyyppiset tiili- ja puurakennukset. Neistä on jäljellä keskustassa vain muutama, kuten Sapporon kuuluisa kellotorni. Nykyisin Sapporo on pohjoisen metropoli, jossa pääsee näkemään, miltä tällainen kaupunki valomainoksineen ja pilvenpiirtäineen näyttää lumen keskellä. Tärkeimpiä nähtävyyksiä ovat myös Sapporon TV-torni sekä sen alla levittäytyvä pitkänomainen Oodori-puisto. Siellä järjestetään vuosittain Sapporon Jukimatsuri, eli lumifestivaali. Jukimatsuri, eli lumifestivaali. 73. semmoinen laatuaan. Tää on muutaman kerran jouduttu peruuttamaan koronan takia. Nyt se on taas täällä. Sapporo on ehkä kuuluisin yksittäinen tapahtuma. Ja se on se syy, miksi tänne sekä ulkomaalaiset että, kuten näkyy, japanilaiset tulee paikan päälle. Tää alue on harrastelijoiden, koululaisten ja vastaavien ryhmien tekemiä teoksia. Täällä on erilaisia hahmoja.
Kuten näkyy, ihmisiä on paljon. Suosittu mesta. Ja miksei olisi? Sapporossa sataa lunta enemmän kuin melkein missään muussa Japanin kaupungissa. Ja se on nokautollinen tällaiseen. Sapporon lumifestivaali kerää vuosittain 2 miljoonaa kävijää. Veistokset esittävät tuttuja hahmoja, ajankohtaisia asioita tai arkkitehtuuria. Lumi- ja jääveistokset levittäytyvät yli 0,5 kilometrin matkalle. Fun fact. Japanin itsepuolustusjoukot eli puolustusvoimat tekee joka vuosi tänne yksittäisen ison veistoksen, joka 2019 itse asiassa sattuu olemaan Helsingin tuomiokirkko. Tällä kertaa ilmeisesti jonkunnäköinen britti- ja Japani suhteiden juhlistamisvuosi, joten tää on jonkun sortin brittikonsulaatti tai palatsi. Lumi on näkyvä elementti Sapporossa muutenkin. Alueella sataa vuodessa lähes 5 metriä lunta, ja lumen hiljentämä ja valaisema kaupunki on keskustan ulkopuolella tunnelmallinen. Lumivallit ja aura-autojen äänet muistuttavat talvista Suomea. Ollaan pienellä Gokokujinjan pyhäköllä eteläisessä Sapporossa. Vähän hiljaisempi paikka sen Ilkimatsurin jälkeen. Ja alkoi just sataa ihan älyttömästi lunta ja korpit on äänessä. Hiljainen lumen kahina ja valtava määrä korppeja. Jotenkin uskomaton tunnelma. Ihan maagisen näköistä yhtäkkiä. Kombini kahvi kyllä maistuisi. Hyvä, jos sais Lausanissa joku semmonen istumispaikka, niin vois sillä joku 10 minuuttia sulattaa kamera ja sit lähteä taas matkaan. Kuulostais hyvältä idealta. Mä rakastan Sapporoa. Kombini on ehdoton osa japanilaista kaupunkikuvaa. Englannin convenience store-sanasta juontuva termi tarkoittaa yleensä 24 tuntia vuorokaudessa auki olevaa lähikauppaa, jotka pyrkivät valikoimassaan ja sijainnissaan mahdollisimman hyvään kattavuuteen. Ketjut kilpailevat niin omilla persoonallisilla tuoteideoillaan, maskoteillaan ja kausituotteillaan. Kombineista saa mitä tahansa, milloin tahansa, ja moni Japanista palaava kertookin kaipaavansa eniten juuri kombineja ja niiden tuttua tunnusmusiikkia käveltäessä ovista sisään. Kahvitauko. Sataa lunta, niin ei näy kovin hyvin, mutta tossa on Moivavuori, Sapporon laitamilla oleva vuori, johon pääsee köysiradalla. Ja sieltä on yleensä hyvät kaupunkinäkymät, etenkin öisin. Nyt kuitenkin kun sataa lunta, niin sieltä ei näe paljon mitään. Sekin näkyy vaan nippanappa. Sapporon ihanat vanhat ratikat. Kolisee, rämisee, kilisee. Ja ihana luminen ulkoilu. Sapporo on yksi Japanin monista ratikkakaupungeista. Yksittäistä kehäreittiä ajavista ratikoista suurin osa on vanhoja retrovaunuja. Yksi mun omia lempparijuttuja Sapporossa on ajaa ratikalla sen laitakatuja lumisateessa tai kuurassa ja katsella, miten vilkas kaupunki ympärillä elää ja muuttuu säätilan mukaan. Hei. Yksi Sapporon merkittäviä pyhäköitä, Fushimi-Inari Taisha. Saman niminen pyhäkkö löytyy myös Kiotosta, paljon tunnetumpi. Tää on vähän pienempi versio, mutta talvisempi. Inarille tehtyjä pyhäkköjä on Japanissa aika monta ja ne on yleensä tunnettu just näistä punaisista toriporteista, mitä on paljon. Tähän siis on kulkureitti pyhäkölle, eli
Toriportti merkkaa siirtymistä aina ihmisten maailmasta jumalten maailmaan tai ainakin toiseen maailmaan hetkellisesti. En mene lähemmältä kuvaamaan, kun ihmiset rukoilee, mutta rauhallisia paikkoja, jokainen pyhäkkö. Kivoja kaikkia pikkuteitä Sapporo täynnä. Tässä on pieni söpö kahvila nimeltä Morihiko. On aika jättää lumen pääkaupunki taakse. Suunta käy etelään kohti Japanin suurinta pääsaarta Honshuuta ja Aomorin prefektuuria. Välissä pysähdytään kuitenkin yhdessä paikassa, joka henkii Hokkaidon historiaa paremmin kuin yksikään muu kaupunki. Hokkaidon saaren isosta kaupungista eteläisin. Aomorin yksi tärkeimpiä paikallisia ilmiöitä ja ylpeyden aiheita. Japanin pohjoisin säilynyt alkuperäinen linna.